Joo, siinä on ostettu nyt puhelin yksi lisää, tuo Samsung Galaxy Trend Plus. Tämä tullut ihan tuohon sitten radiokäyttöön. Ja siinä on semmonen homma, että tässä puhelimessa, mikä ennen oli tuossa, niin tässä on tuo 3,5 mm pluki mennyt. Tämä on niin löysä. Nyt kun se oli tässä radiossa, niin se antoi hirmu häiriön ja semmoisen suhinen ja hirmu häiriöääntä antoi tähän linjaan, mutta nyt kun minä laitan tuohon uuden puhelimen, niin tai nyt kun siihen laitettiin uusi puhelin, niin nyt se ei pidä sitä häiriötä. Ja Expertiltä tuli taas semmoset alennukset, että Expert Iisalmista, niin ostin tämän ja tuli hyvät alennukset tuossa siihen, niin ostettiin nyt siihen, niin ostettiin sitten kunnon puhelin. Expert Iisalmi. Suosittelen. Expert Iisalmi palvelee. Expert Iisalmi osaa. Expert Iisalmi. Täällä minun ensimmäisiä puhelimia. Tuossa on kanssa tuommoinen Sony Ericsson. Tämä on tämä Samsung. Mikä Samsung? Tämä on Samsung Mini taas ole joku. Ja Nokia tämä nyt on pian puhelin. Minun hei omaa puhelin tämä Nokia sitten, mutta tämmönenhän mulle tullut nyt toinen. Saksasta tilasin tämmösen toisen headsetin. Samanlaisen. Ja siihen sopi sitten vieraslinja, jos sattuu joskus sitä vierata ottaa, niin on paha mikkilinja. Pitäisikö se sitten joskus kuhtua se? Pitäisikö se joskus kuhtua sitä se Noora? Tissi Noora. Pitäisiköhän se Tissi Noora joskus kuhtua sitten vierasta? Voisi sitten Noora live-lähetyksessä näytellä tissiä. Ei ku. Ei ollut emäntä kotona. Ollaan hiljaa tästä. Tätä ei sitten ikinä ole sanottu. Sovittu, että tätä ei ikinä. Tästä ei puhuta enää. Niin kuin semmonen koomisempi, kun akka tulisi kotiin, niin olisi naimassa. Hei, kulta! Kulta! Tämä on YouTube-sponsorointia! Kulta! Kulta, kuuntele! Tässä on menossa YouTube-sponsorointi nyt! Ja sitten kun ei uskos, niin minä hirtän itteni, jos sinä lähdet! Popiter, voisitko puhua? Popiter, voisitko puhua suuni kautta, että katsojat kuulee? Mietittiin tehdä sitten ihan kotisivut. www.pottukora.fi. Tehdään semmoset kotisivut ihan ja sinne sattuu ikata sitten kaikki ja näin ja sehän taas tuo, ootapas nyt. Techblockihan se tosiaan ehotti niitä yhdellä asiasivuja, mutta ne on vähän huonolla laista, kun ne on sitä valaamispohjia semmosia, että se on ihan paras, kun ne saa itse tehdä ja itse pystyy päivittämään ja sitten semmoset, että ne on ihan kato, siksi minä haluan kaiken tuommoisen oman homman sitten sivut ja nuo, niin minä voin laittaa sinne vaikka kyrvestä kuvaa, jos minä haluan. Niin siinä ei kukaan pysty sanomaan mitään. Facebookia tuonne ei pysty, kun ne heti sen saattavat poistaa ja pannia tulla, mutta ja sitten minä voisin myös videota laittaa semmosia, vaikka vittu vette akko seinneen vasten, niin se video pysyy siellä. Ja tämä on se idea. Sinne minä laitan sitten kaikki musta erikoista juttua. Kaikkea. Että oottakaa vaan, Pottu saa kotisivut pystyy. Sitten lähtee mopo käsistä. Ja sitten sanoo joku, että nyt menit liian pitkälle, Pottu taas. Joo, siinä oli joku tullut Snickersia ja muumitikkaria oven taakse. Niin käykkee loppuviikosta sitten, kun minä saan niitä tarjoja, niin käykkehän hakemassa pojat tarjoja, että ketään nyt oottakaan. Minä sitten ilmoitan, kun niitä tullut lisää.
Ja sitten Atte kanssa. Kyllä minä se ES lupasin, niin Atte käyhän sitten kanssa hakemassa tarroja. Oliko se nyt Atte vai mikä? Mikä patte sinä oli? Mutta käy sitten niitä tarroja hakemassa, niin saat niitä ja tuota. Pitäisköhän ottaa nyt yksi selfie? Mulla on tässä niin... Tässä on nyt tässä Samsungissa, kun tässä on etukamera. Ei vittu. No niin. Mitä sä ootte mieltä? Tuliko hyvä selfie? Se IPK-junulle terveisiä ja Rutakon Parkkoville ja Miselle terveisiä kanssa. Nikitä. Kaunis ilta täällä. Kesää tulee. Linnut laulaa. Kesällä se on hyvä, niin kesällä voi sitten niin tuota nussia vaikka ulkona. Mikä täällä lorisee?